Hyvää aamupäivää kaikille. Tervetuloa Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirin media-infoon. Olen johtajaylilääkäri Markku Mäkijärvi ja kanssani tänään esiintyy tehohoidon ylilääkäri Ville Pettilä. Koronapotilaiden hoito on erittäin tärkeää, siinä on omat ominaispiirteensä ja varsinkin sen tehohoitoon liittyy monia seikkoja, joita valaisemme tässä mediainfossa. Ensin muutama ajankohtainen asia. Koronavirusnäytteitä on viime viikkoina otettu useita tuhansia. Tässä näette HUS-labissa tutkitut näytteet. Näytön määrät ovat arkipäivinä olleet 1000 näytteen kahta puolin, viikonloppuisin vähän pienemmät. Toi punainen käyrä tuossa keskellä näyttää sitten positiivisten vastausten määrän, joka on viikko viikolta vähentynyt ja nyt viimeisimpinä päivinä positiivisia näytteitä on ollut vain yksittäisiä. Ja positiivisten osuus on jo alle 1% kaikista näytteistä. Tässä onkin hyvä muistuttaa kaikkia kansalaisia siitä, että jos on hengitystieoireita tai muita oireita, joita voi epäillä koronavirustulehduksen oireiksi, niin näytteisiin kannattaa hakeutua. Nyt sitä kapasiteettia on koko Suomessa. Pystytään käsittelemään yli 13 000 näytettä vuorokaudessa. Kesäaikana HUS on myös hyvin varautunut tulevien koronaviruspotilaiden hoitoon. Keskitämme nämä potilaat pääosin kirurgiseen sairaalaan, josta löytyy koronapotilaiden hoitoon erikoistunut vuodeosasto ja myös teho-osasto. HUS tarjoaa tätä hoitokapasiteettia kaikille Suomen sairaanhoitopiireille. He voivat lähettää sekä potilaat että tehohoitoa vaativat potilaat kirurgiseen sairaalaan jatkohoitoon ja näin oma hoitokapasiteetti säilyy hyvänä. Tässä näemme koronaviruspotilaiden ikäjakauman. HUSissa on hoidettu reilu 600 potilasta tähän mennessä ja potilaiden ikä painottuu tuonne yli 50 ikävuoden. On hyvä muistaa, että hoitotulokset ovat hyvät, mutta ikä on riskitekijä ja silloin kun potilas on iäkkäämpi, hänellä on usein muita sairauksia ja hoitotuloskin on sitten huonompi. Tämä näkyy myös kuolleisuusluvuissa. Nyt kun rajoituksia on kevennetty ja poistettu ja ihmiset lähteneet liikkeelle, haluan muistuttaa varsinkin ikäihmisiä näistä tärkeistä käyttäytymissäännöistä, jotka ovat edelleen voimassa. Pitäkää etäisyyttä, 2 metriä on suositus. Noudattakaa hyvää käsihygieniaa, yskimishygieniaa. Ja jos on paljon väkeä paikalla, vaikka joukkoliikennevälineessä, niin ei se suojamaskin käyttökään ole huono ajatus. Ja seuraavaksi pyydän paikalle HUSin tehohoidon ylilääkärin Ville Pettilän. Hän kertoo hoidetuista potilaista ja hoitotuloksista. Ole hyvä, Ville. Hyvät median edustajat, on ilo kertoa HUSin tehohoidon puolesta. Ja erityisesti siksi, että lyhyesti sanomana tehohoidon kapasiteetti on kestänyt epidemian ensimmäisen vaiheen hyvin ja tuloksemme ovat hyviä.
Lyhyenä kertauksena, mitä HUS-alueella tapahtui, kun tämä epidemian ensimmäinen vaihe meihin HUS-alueelle iski. Ensimmäiset tehohoitoiset potilaat hoidettiin Jorvin sairaalan teho-osastolla ja sieltä hyvin nopeassa aikatauluissa otimme käyttöön kaksi muuta teho-osastoa Meilahdesta sekä Hyvinkään ja Peijaksen valvontaosastoille rakennettiin väliaikaiset teho-osastot. Myöhemmin myöskin Jorvin teho-osasto U4 ja kirurgisen sairaalan avasimme ylimääräisen teho-osaston. Tämä kuva kuvaa sitä kapasiteettia, jota HUS-alueella on ollut näiden potilaiden hoitoon. Oranssissa käyrässä päivämäärien mukaisesti näette, että HUS-tehohoidon kapasiteetti COVID-positiivisten potilaiden hoitoon on noussut hyvin nopeasti 2-3 viikon aikana noin 10-15 infektiopotilaille varatun tehopaikan tasolta tasolle 85. Samanaikaisesti sinisellä käyrällä nähdään, kuinka paljon kunakin ajanhetkenä on ollut hoidettavana näitä potilaita HUS-tehoilla yhteensä, maksimissaan siis noin 45 potilasta. Kaiken kaikkiaan verrattuna siihen reiluun 600 potilaaseen, jota olemme hoitaneet HUSissa, HUS-tehopotilaiden lukumäärä oli 143, ja näistä potilaista yli 70-vuotiaita 36 potilasta. Potilaat ovat paljolti olleet miessukupuolta 2/3, ja tehohoitoajat ovat hyvin pitkiä, jos vertaa keskimääräiseen tehohoitoaikaan Suomessa, joka on noin 3 vuorokautta. Tällä potilasryhmällä vaadittava tehohoitoaika on ollut keskimäärin 11,5 vuorokautta. Tämä kuva kuvaa sitten tehohoitopotilaiden ikäjakaumaa. Se on hyvin lähellä sitä ikäjakaumaa, mikä on myöskin kaikkien sairastuneiden sairaalapotilaiden osalta. Kuitenkin niin, että vanhemmissa ikäryhmissä on enemmän perussairauksia. Lähtötoimintakyky on useimmiten heikompi. Ja siitä syystä tässä kuvaajassa painottuvat ikäryhmät 50-70-vuoteen. Potilailla on jonkun verran liitännäissairauksia. Tästä kuvasta näemme, että diabetes on niistä yleisin noin joka kolmannella tehohoidetulla potilailla. Keuhkosairaus diagnosoituna taustalla noin joka kuudennella. Ja muut perussairaudet ovat kohtuullisen harvinaisia. Tästä voimme päätellä, että tehohoitoon otetuilla potilailla suurimmalla osalla ei itse asiassa ole mitään perussairautta. Ja kuten ikäjakaumastakin huomasitte, myöskin perusterveillä nuoremmilla ihmisillä on mahdollisuus saada vaikea tautimuoto, joka vaatii tehohoitoa. Miten olemme hoitaneet näitä potilaita verrattuna kansainväliseen käytäntöön? Olemme antaneet kaikille potilaille hyvin korkea-annoksisen verisuonitukosta ehkäisevän hoidon. Ja me olemme myös käyttäneet hyvin varhaista kajoavaa hengityslaitehoitoa, kääntäneet tehohoitopotilaat herkästi vatsa-asentoon, jossa potilaat ovat olleet 16-20 tuntia. Noin 4 potilasta 10 ovat saaneet tätä hoitoa. Ja kaikille potilaille olemme käyttäneet hyvin hellävaraista keuhkoja suojaavaa hengityslaitehoitoa. Munuaisten korvaushoitoa on tarvinnut alle 10% potilaista. Ja kaikille potilaille olemme tarjonneet hyvää yleishoitoa teholla antibioottihoitona lisäestolääkityksenä. Ja olemme käyttäneet kokeellisia uusia lääkehoitoja vain tutkimusprotokollien mukaisesti. On huomionarvoista, että nämä tehohoitojaksot selvinneillä potilailla ovat olleet hyvin pitkiä, jopa joillakin selvinneillä 5 viikkoon asti. Jotta olemme pystyneet kouluttamaan henkilökunta, on tietysti ollut tärkeää harjoitella erilaisia toimenpiteitä,
myös simulaatiokeskuksessa ja osastoilla harjoituksena ennen potilaille tehtäviä toimenpiteitä. Tässä kuvassa esimerkkinä nyt kääntö, josta näette, että tämmöinen toimenpide on hyvin työvoimavaltainen, usein vaatii 6-7 henkeä käännön toteuttamiseksi. Lyhyesti tuloksista HUS-alueella on ilo kertoa, että tästä vaikeasta tautimuodosta, joka on vaatinut tehohoitoa, sairaalakuolleisuus HUSissa kaikilla tehohoidetulla potilailla tähän mennessä kirjattuna päättyneiden hoitojaksojen mukaan on noin 15%. Käytännössä siis 5 potilasta 6 ovat tehohoidosta selvinneet sairaalasta kotiin. Ikäjakauman mukaan näette toki, että mitä vanhempi ikä, sitä huonompi ennuste. Ja tämä tietysti osaltaan liittyy näihin liitännäissairauksiin, lähtötoimintakyvyn rajoitteisiin ja siihen alempaan toipumispotentiaaliin. Jos haluamme verrata näitä tuloksia kansainvälisiin hoitotuloksiin systemoidusta katsauksesta, voimme todeta, että keskimäärin hengityslaite hoidetuista potilaista teho-osastoilla on menehtynyt noin 35%, ja kaikista tehohoitoon otetuista eri maissa keskimäärin joka neljäs 25%. Tässä suhteessa voin olla hyvin tyytyväinen, ja voimme kaikki hoitoon osallistuneet HUSissa olla hyvin tyytyväisiä HUSin ja suomalaisen tehohoidon erinomaisesta tasosta ja potilaiden saamasta hyvästä hoidosta. Nyt kun suunnittelemme tulevaa, käytämme ennustemalleja, joita on sekä kansallisia ennustemalleja ja tässä nyt HUSin käyttämä malli, jonka mukaisesti pyrimme arvioimaan tulevan osastohoidon ja tehohoidon tarpeen tulevina 2-4 viikkona. Tällä hetkellä tilanne näyttää varsin hyvältä, mutta rajoitustoimia purkaessa on tietysti aina mahdollisuus, että kohtaamme uuden aallon, joka aiheuttaa taas tehohoidolle lisäkuormitusta. On tärkeää muistaa, että kaiken tämän tehohoidon, menestyksellisen tehohoidon takana on osaava henkilöstö, ja tämän henkilöstön osaamisen ja varautumisen me tulemme HUSissa ja koko Suomessa myöskin säilyttämään nyt, kun epidemian ensimmäisestä aallosta on selvitty. Vastaan mielelläni kysymyksiin. Kiitos. Siirrytään toimittajien kysymyksiin. Voitte pyytää puheenvuoroa kirjoittamalla siihen keskustelun nimen ja median. Täällä on Sanna Tarvainen, lääkäriportaali, ole hyvä. Kiitos. Kirjoitan siis lääkäreille. Haluaisin kysyä etenkin Ville Penttilältä, että mitä lääkärin työhön liittyvää tai muuta uutta olet oppinut työssäsi nyt tämän koronatilanteen aikana? Voi liittyä joko koronapotilaiden hoitoon, teho-osastolla tai muuhun. Uudet opit. Joo, kiitos kysymyksestä. Itselläni on tehohoidosta yli 20 vuoden tausta ja sinänsä potilaiden tehohoito tässä suhteessa ei kovin paljon poikkea vaikean hengitysvajauksen tehohoidosta. Kliinisellä puolella yllätyksenä on ja uutena asiana on tullut voimakas verisuonten tukkeutumistaipumus, johon olemme sitten kohdistaneet korostetusti tätä normaalia hoitoa hieman isommalla annoksella. Se, mitä tämä koronaepidemian ensimmäinen aalto on opettanut meille, on se, että meidän tulee varautua ja varsin nopeasti reagoida muuttuvaan tilanteeseen, ja uskon, että olemme tulevassa tilanteessa, jos meitä tarvitaan, entistä paremmin valmistautuneet. Seuraavaksi olisi Ulla Malminen.
Kysymys Markku Mäkijärvelle. Mainitsit, että ei olisi huono ajatus käyttää hengityssuojaimia joukkoliikenteessä. Kertoisitko tästä lisää, että kuinka suuren riskin näet tuolla joukkoliikenteessä? Ajatus lähtee siitä, että silloin kun tätä riittävää etäisyyttä ei voi turvallisesti pitää ja noudattaa, niin silloin on mahdollista suojautua tämmöisellä hengityssuojaimella. Tätä riskin suuruutta on todella vaikea arvioida. Lisäkysymys. Mikä on se riittävä etäisyys? On tuolla puhuttu esimerkiksi metropysäkeillä kulutuksessa puhutaan metrin välistä. Tuossa äsken mainitsitte 2 metrin turvavälin ikäihmisille, niin onko se metri vai 2 tuolla joukkoliikenteessä, jos ajatellaan niin kuin kaikkia ihmisiä, ei pelkästään riskiryhmiä? Suositukset eri maissa vaihtelevat 1,5–2 metriä. Jokaisella metrillä tämän etäisyyden vaikutus siihen tartuttavuuteen niin kaksinkertaistuu, eli metri lisää, niin on 2 kertaa paremmassa turvassa. Onko sitten esimerkiksi huivi hyvä idea pitää siinä suun ja nenän edessä, vai minkälainen suojain kannattaa ottaa? Testatut lääketieteelliset hengityssuojaimet ovat tietenkin tehokkaimpia. Muillakin suojaimilla on merkitystä. Näistähän on tehty paljon testejä ja tutkimuksia. Se on henkilökohtainen valinta sitten, mikä siihen omaan tilanteeseen parhaiten sopii. No monilla näkyy se, että on laitettu joku huivi tuohon kasvojen eteen, niin otatko siihen mitään kantaa, että kannattaako se tai onko siitä minkälaista hyötyä? En ole nähnyt tämmöiseen kaulahuiviin liittyvää tutkimustietoa, niin siihen on mahdoton ottaa kantaa. Kiitos. Otetaan sitten seuraavaksi Petteri Hiltunen ja STT. Minulla on myös kysymys Markku Mäkijärvelle tai oikeastaan pari kysymystä. Eli näkyykö tämä rajoitusten keventäminen vielä tässä koronatilanteessa jollakin tavalla ja onko tähän mennessä pystytty jäljittämään tartuntaketjuja esimerkiksi liittyen tähän isoon mielenosoitukseen tai koulujen päättäjäisviikonloppuun? Jos katsomme sitä tietoa, mitä meille on kertynyt, niin tartuntojen määrähän on laskenut tässä viime viikkoina ja päivinä systemaattisesti. Näitä altistumistilanteita on ollut muutamia, muun muassa kouluissa kansalaisia asetettu karanteeniin, mutta näistä ei onneksi ole seurannut sitten sairastumisia. Kun tuolla kaupungilla liikkuu se vähän, mitä nyt on tullut liikuttua, niin näkee kyllä, että ihmisiä on enemmän liikkeellä ja etäisyyksistä ei ehkä samalla tavalla pidetä huolta kuin aikaisemmin. Sitten Sanna Tarvaisella lääkäriportaalista oli vielä Ville Pettilälle kysymys. Kiitos. Näistä koronakevään ja alkukesän opeista vielä kysyisin, että mikä on sellainen oppi, joka on tullut kenties kantapään kautta ja jota voisit nyt valaista, että muut kollegat ei siihen samaan kantapään kautta tilanteeseen joudu? No sellainen oppi on varmasti, että tässä epidemian ensimmäisessä aallossa, kun se alkaa, niin potilaskertymät sekä sairaalahoitoon että myöskin sitten teho-osastolle siirrettäviä potilaita tulee nopeasti. Se on ensimmäinen oppi. Toinen on se, että meillä on myöskin sellainen tilanne, että meidän täytyy pystyä kohortoimaan ne potilaat, joilla ei ole todettua ja diagnosoitua laboratoriotesteen varmennettua
COVID-19-sairautta, mutta kliininen kuva on samanlainen. Et ne kaksi asiaa ehkä päällimmäisenä. Nyt näyttäisi, että ei olisi enempää kysymyksiä täällä jonossa. Anteeksi, Petteri Hiltosella STT:ssä oli vielä kysymys. Joo, vielä tällainen kysymys, ihan nopea kommentti, kun professori Seppo Meri oli Ylelle arvioinut, että hän ei usko toisen aallon tulemiseen. Miten itse tätä kommentoisit? Onko liian aikaista sanoa suuntaan tai toiseen, tai onko jotain arvioita tällä hetkellä olemassa? Tuossa näemme tuon HUSin tuoreimman ennusteen, joka näyttää lähiviikoille, että potilasmäärät ja tartuntamäärät vähenevät. On kuitenkin todella vaikea sanoa, miten tästä mennään pitemmällä tähtäimellä eteenpäin, varsinkin kesän jälkeen, kun palataan kouluihin ja työpaikoille ja elämä normalisoituu. Että HUSin ja terveydenhuollon järjestelmän on varauduttava siihen, että tartunnat ja potilasmäärät sitä myötä lisääntyvät, ja näin teemmekin. Toivomme tietysti, että varsinaista toista aaltoa ei tulisi. Kiitos. Jos ei sitten enempää kysymyksiä, niin kiitetään tiedotusvälineiden edustajia ja kaikkia katsojia mielenkiinnosta. Ja HUSin seuraava koronavirusinfo on 15.6. kello 11.30. Tervetuloa silloin katsomaan. Kiitos. Tilaisuus on päättynyt.